Eikä pitää räppää nopea, jos ei käydä hitalla. Jäbä koi mitalla digiä himassa pilalla. Ei mua kiinnosta skeneen, kun mieluummin himas tai backkärin sikalla. Saikulla meno tulee pysy UG-nä ja kovana kuin mullit. Jätä toi mitä sä teet ja tuu pojalle imemään. Pojalle gang. Penalla ja stiisillä M. Backkärin gangbangii, mä en liity mieluummin hotellissa dänkiin läppää. Kämppää chigaa teksti vitun TV. Te ei oo vielä OG, OVA seikka sinku vitun OD. B. Huulilla roikkuu OCB, eli en mä vieläkään tonne mee. Jos haluut 10 peliä mun mesiin, niin tarvitaan Galaxy koneeseen ja leimat pokeeseen. Nyt skeidat koskee tee, naamaa pöydillä viiret ja valkoista niinku tääl julisi KTP. Tääl sitä mennään kaman takii. Tääs kerran kaman takii. Se on vaikeeta, kun ei oo arkea, tarvitse parveja pelastamaan. Liikaa kelattavaa, mitä muka tästä voi selvii. Velaskamaan, puffaa savuna ilman ja tuijottaa seiniin. Hengissä vieläkin sykänä tajunta, mustana mieli, mut ongelmat silti niin pieni. Elämän into ja liki on kadonnut, eikä mä tarvi vaan Meksikon trippi ja sieniin. Ja sit kun tuu takaisin sieltä, niin hymy nousee mun sun pieliin. Ja räppään tuntemattomilla kielillä. Tää sitä mennään kaman takii. Let's go.